Morjens Jussi, kerrotko vähän itsestäsi, kuka olet ja mitä teet? Joo, mä olen heidän hallituksen puheenjohtaja ja tuotantotalouden DI, aktiivinen liikkuja. Okei. Mikäs tää Heija on? Se on tällainen uudenlainen Suomessa kehitetty online-palvelu ihmisille, jotka haluaa liikkua ja kenties voida vähän paremmin. Se tekee liikunnasta hauskempaa ja yhteisöllisempää. Onko sillä jotain tekemistä sosiaalisen median kanssa? On sillä tosi paljonkin tekemistä. Me on kutsuttu sitä lempinimellä liikunnan Facebook. Ja ajatus on se, että nimenomaan tämä liikunnan usein vähän se yksinäisyys tai sellainen, että sitä tehdään yksin tai sitä ei voida jakaa, niin siihen tartutaan just sosiaalisen median keinoja ja sitä kautta tuodaan ihan uusi ulottuvuus siihen hyvinvointiin. Okei. Kerroksä vähän historiaa, että miten tämä koko homma sai alkunsa ja miten sä päädyit tämmöiseen juttuun? Joo, mä oon tuntenut tämän perustajaporukan jonkun aikaa ja minä ja Oksasen Olli asuttiin tuossa 3 vuotta sitten niin ihan eri puolilla maapalloa ja Olli oli menossa Berliinin maratonille ja se olisi halunnut mut sinne mukaan ja me ruvettiin sitten valmistelemaan sitä maraton matkaa siinä. Meidän piti löytää tapa, jolla me olisi voitu vertailla meidän omia juoksusuorituksia ja vähän kannustaa toisiamme. Me ei oikein löydetty sellaista ja sitten me päätettiin, että kehitetään sellainen itse. Sitä tässä on nyt tehty sitten ensin harrastuksena ja nyt sitten vähän enemmän vakavissaan tässä viimeisen puolen vuoden ajan. Okidoki. Minkälainen liiketoiminta tai ansaintamalli teillä on tässä palvelussa? Joko semmoinen on kehittynyt? Joo, meillä on palveluhan on siis ollut nyt julkisesti saatavilla vasta vajaan puoli vuotta, että siinä mielessä ollaan vielä huomattavan alkutaipaleella, mutta se palvelu, ensinnäkin meidän ajatus on se, että ihmisten täytyy tykätä siitä palvelusta, jotta sit kannattaa edes ajatella tulevan mitään liiketoimintaa ja se oli se ihan ensimmäinen tavoite. Seuraava vaihe on sitten se, että nyt me lähestytään erilaisia yhteisöjä ja organisaatioita, joilla on liiketoimintaa tavalla tai toisella liikunnan parissa. Ja heille me tarjotaan helppo tapa vuorovaikuttaa paremmin oman yhteisönsä kanssa ja sitä kautta tehdä parempaa liiketoimintaa. Et yksi esimerkki on vaikkapa tuollainen kuntosaliketju, jolle tämä on ihan uudenlainen tapa nähdä, että mitä ne heidän asiakkaat tekee sekä siellä kuntosalilla että sitten kuntosalin ulkopuolella. Okei. Mitäs tulevaisuuden suhteen on odotettavissa? Onko maailmanvalloitus lähtenyt hyvin käyntiin? Maailmanvalloitus on vasta tässä nyt aika aluillaan, mutta kyllä tämä on hyvinvointi ja liikunta on sellaisia asioita, jotka pitäisi olla ihan melkein joka puolella maapalloa niin ihmisten niin sanotusti agendalla ja varsinkin tämmöisissä kehittyneimmissä teollisuusmaissa, niin erityisesti se massamarkkinoiden, eli vähän semmoisen niin kuin jokamiehen ja naisen liikkuminen ja terveydestä huolehtiminen on aika isoja juttuja ja siihen me uskotaan, että tällä palvelulla on aika hyvä mahdollisuus vaikuttaa. No mä luulen, että ihmiset valveutuu koko ajan siitä, että mitä siellä internetissä voi ja kannattaa tehdä. Musta tuntuu, että tässä on tietyllä lailla vähän samanlaisia ilmiöitä nähtävissä kuin mun mielestä oli silloin, kun internet yleistyi joskus tuossa 15 vuotta sitten, että tavallaan kaikkien piti olla internetissä, mutta ei oikein ehkä tiedetty, että miten siellä pitäisi olla ja mitä siellä pitäisi tehdä ja kaikki teki kotisivuja ja nyt se on vähän sama juttu sitten vaikka Facebookin ja sosiaalisen median kanssa, että musta sellainen tietyn tyyppinen niin kuin teknologian omaksuminen ja sitten jollain lailla valjastaminen omaan käyttöön, niin se on sellainen asia, mitä ihmiset oppii koko ajan. Et musta siinä on vielä paljon mahdollisuuksia. Toinen asia, minkä mä näen, on se, että Facebook esimerkiksi on aika tällainen yleinen palvelu, kun taas sitten todennäköisesti ihmisten tarpeet liittyy kuitenkin aina sellaisiin aika tarkkoihin niin kuin oman elämän osa-alueisiin. Ja mä uskon, että tällaiset vähän keskittyneemmät palvelut tulee olemaan jatkossa semmoinen asia, jota tulee lisää ja jota ihmiset rupeaa käyttämään, koska silloin heillä on niin kuin joku linkki heidän oikeaan elämäänsä myös näissä palveluissa. Okei. Mitä ajattelet 5 vuoden sisällä, onko MySpacea olemassa ja kuka omistaa Facebookin? Jaa, mä voisin veikata, että Facebook on varmaan listautunut pörssiin, että sen omistaa sitten markkinat
Ja MySpaceista, miksei se olisi olemassa. Mä en osaa sanoa mitään syytä, minkä takia se ei olisi olemassa. Mä luulen, että nämä on, Facebook varsinkin on hyvin mielenkiintoisessa vaiheessa nyt, ja jos ei siinä niin kuin tehdä jotain isoja virheitä, niin sillähän on mahdollisuus ottaa vähän niin kuin Googlenkin asemaa tuollaisena internetin niin kuin, kivijalkana jollain lailla. Okei, loistavaa. Vielä lopuksi tämmöinen, että jos sun pitäisi kiteyttää tulevaisuus 1 tai 2 sanalla, mitä sanoisit? No mun täytyy sanoa tällainen puolittain haasteena, että ähky ja sen torjunta on varmaan sellaisia asioita, mitä tulevaisuudessa tulee. Meillä on hirveän tehokkaita palveluita, tästä tulee monta sanaa nyt jatkoksi, mutta ähky tulee siitä, että meillä on niin hirveästi ärsykkeitä, impulsseja ja tiedonsiirtokapasiteettia ja sisältöä internetissä ja erilaisia palveluita, että se tulee olemaan haaste, että miten kaikki se tieto prosessoidaan, miten sitä hallitaan, kun se määrä tuntuu lisääntyvän koko ajan. Että nämä 2 asiaa, se on mun mielestä haaste, mutta sitten se on myös melkoinen mahdollisuus. Okei, hyvä. Kiitos.